Sut on komennettu Supon vahvuuteen Venäjän presidentin vierailuajaksi. Ja minkä takia? Sun vanha kaveris Viktor Kärpän takia. Kärppä tuntee laajalti venäläisiä rikollispiirejä Suomessa. Näyttää hyvältä. Seinä vai timpuri? Molemmat. Mitä nää on? Lasten koulunkäyntiin. Mun autoon pantiin joku metallia sinne Venäjälle. Se tuli mun mukana Suomeen. Sellaisen lämpimäisen hait Venäjältä. No missä se on nyt? Tää on oikeesti liian iso ja vakava asia sulle. Väärät ihmiset tuntevat sinut. Joo. Jos Venäjän presidentin murha onnistuu, sä olet sen osa. Kukut tonne mieluummin yksin kohdat pikkuveljensä on. Kukas vittu se sä oot? Viktor on vaarassa. Se Maria on. Miksi et sä oot toimittanut meille tietoa epäiltyä löytymisestä? Toimit ihan. Minä lähetin faksin. Faksi? En mä edes tiennyt, että meillä on faksi. Mä luotin sun. No sä et luota keneenkään. Kärppä on terroristi.